Pidän hyvin hyvänä asiana sitä, että humanistiliikkeeseen kuuluu ikään kuin työnjaollisesti erilaisia instituutioita. Mä en tiedä, onko se humanistipuolelta lähtöisin tämä, että mielletään humanistiliike laajempana kuin vain omaa järjestöä koskevana. Minä ainakin koen, että mä oon ainakin 10 vuotta jo siihen lajiin esiintynyt, että mä erotan humanistiliikkeen ja humanistijärjestöt. Ja humanistiliikkeeseen mä luen sitten näitä, mitä tässä on esille tullut. Tietysti voisi ajatella, että meillä olisi joku yksi suuri järjestö, mutta voisi olla, että kaikki on niin omaan perinteeseensä sidottuja, että nimestä jo syntyisi riita, että jotakin yhdistymistä on hyvä jäädä odottamaan. Mutta niin mä koen, että kaikki kuitenkin viljelee humanistista elämänkatsomusta. Ja mä sillä lailla koen, että tämän humanistisen elämänkatsomuksen perusta on naturalistinen maailmankatsomus. Ja kyllä kaikki, jotka on niin kuin jotenkin sanoisiko sillä lailla tarmokkaasti mukana tässä humanistiliikkeessä sen eri suunnissa, niin kyllä mä luulen, että ne suurin piirtein omaa tuon yhteisen maailmankatsomuksen. Pitää olla sitten valtavaa filosofista erittelykykyä, että pystyy erittelemään siellä sitten niitä eri juttuja. Mun aivot ei riitä siihen. Mullakin on niin kuin sen naturalistisen maailmankatsomuksen jäsentämisessä, niin mulla on kyllä yksi tapa ollut jo kauan aikaa, mutta ei se varmastikaan filosofian mielestä kovin hienoihin erittelyihin mene. Sitä hienoa erittelyä saa sitten harrastaa ne, jotka siihen pystyy ja tuntevat viehtymystä, mutta nyt mä en esittäisi kysymystä Jussi Kuholle, vaan Eino Holle. Kun sä oot ollut kauan aikaa vapaa-ajattelijuissa ja sitten sä oot ollut kauan aikaa myöskin humanistipuolella, sä tunnet molempia suuntia, niin miten sä koet tämän ikään kuin tuommoisen mentaalisen eron vapaa-ajattelija-aktivistien ja humanistiaktivistien välillä? Tavallaan koko ajan on kyse siitä, että vapaa-ajattelijat tosiaan on määrittänyt itseänsä etujärjestöksi ja jossain vaiheessa humanistit määrittivät itseänsä kulttuurijärjestöksi. Jolloin niin kuin tämä ero tuli tässä, että humanistien suurin saavutus on ollut aina humanismin päivät kerran vuodessa, jota taas vapaa-ajattelijoilla ei ole ollut vastaavaa toimintaa. Siellä on ehdoteltu sen synnyttämistä, mutta se on myöskin sitten niin kuin jäänyt kokonaan. Samatenhan aikoinaan niin vapaa-ajattelijoiden liitossa yritettiin niin sanottuja varjorippikouluja, mutta sitten syntyi ihan oma-aloitteisesti taas Prometheus-leirit, jotka ei ollut mitenkään varjorippikoulujen perillisiä, ja ne varjorippikoulut ei koskaan lähteneet oikeastaan kasvamaan mihinkään. Jollain, niin kuin tässä on todella, niin kuin sanoit, niin eri sektoreita ja eri tehtäväalueita, jotka on nyt menossa. Että en tiedä sitten, että rotu on tietyssä mielessä nyt levittäytymässä myöskin Ruotsiin, että siellä on nähtävästi pidetty sitten ihan rotun mallin mukainen leiri viime kesänä. Siinä on oma rotusjärjestönsä sitten takana. Eli siellä on syntynyt tällainen humanistien homman rinnalle toinen. Norjassa on sikäläinen humanistiliitto, joka organisoi tätä sikäläistä nuorisoleiriä. No joo, mutta siellä on oikeastaan toisinpäin. Eli siellä on nämä aikuistumisleirit on vanhempia kuin Norjan humanistiliitto. Eli aikuistumisleiri on pohjalta, tai ei leiriä, vaan Borjariikon firman suunnin pohjalta on syntynyt Norjan humanistiliitto. Ai, ja se menee näin päin. Yes, on ollut 50-vuotisjuhlissa molemmissa ensin. No oli tässä järjestyksessä. Joo, Borjariikko on firman suunnin 50-vuotisjuhlissa ja sitten muutama vuotta myöhemmin. Norjan humanistiliikkeen 50-vuotisjuhlissa.